Eli sitten voitaisiin katsoa vähän tätä peliä, että mikä tässä nyt viehättää, että ollaan koetettu vähän analysoida sitä, ja tässä samalla voidaan sivuta näitä mobiilipelidesignin perusasioita. Eli yksi on se, että me haluttiin tehdä tällaista hauskaa peliä, ja mulla on aina ollut outo huumorintaju, ja mä tykkään tehdä kaikkea tämmöistä hölmöilyä, niin se oli yksi tämmöinen juttu. Ja nämä hahmothan nyt on tosi tärkeä asia tässä, että minkä takia ihmiset pitää tästä. Sitten me valittiin tällainen, että tehdään tietoisesti niin tämmöistä cel-shadattua sarjakuvagrafiikkaa, että sitä on niin kuin nopea tuottaa ja se kaikki tykkää siitä. Että se, jos se tekee jotain realistista, niin se on niin kuin tietylle joukolle sitten suunnattu ja muuta. Että tämä on paljon niin kuin kasuaalimpi lähestymistapa. Ja sitten nämä äänet oli tärkeä juttu, ja itse asiassa me ollaan itse tehty nämä äänet meidän toimistolla. Eli Pulkkisen Ari tuli mikrofonin kanssa meidän toimistolle yksi ilta, ja meillä oli siinä vähän olutta tietysti, ja sitten vaan siihen mikki pystyy ja tiimi kasaa, ja sitten huudettiin näitä ääniä. Ja se oli kyllä ihan hauskaa puuhaa, että voitte kuvitella, kun 5 ihmistä tekee niin kuin naurava sika ääniä siellä, niin se oli aikamoista meininkiä. Et ei tämmöisiä ääniä, jos tekee, niin sen kun tekee vaan, että kaikkeahan voi tehdä kun tekee. No sitten oli yksi tärkeä asia tässä pelissä on se, että tämä on helppo ja se, että tämä on ymmärrettävä. Eli haluttiin satsata siihen, että kaikki ymmärtää, että mitä tässä tapahtuu. Että jos mä annan mun äidille jonkun StarCraftin, niin ei se tajuu ollenkaan, että mitä siinä tapahtuu. Että se on ihan liian monimutkainen ja se koko konsepti on jotain niin kuin täysin vierasta. Että haluttiin tehdä jotain tämmöistä yksinkertaista ja selkeää ja semmoista, että kaikki ymmärtää, että mistä on kysymys. Ja haluttiin myös tehdä pelillisesti yksinkertaisesti sille, että kaikki ymmärtää, että miten sitä pelataan. Ja esimerkiksi näitä hahmoja, kun suunniteltiin, niin näissäkin koitettiin pitää tämä kauhean yksinkertaisena tämä juttu. Ja jos tekee mobiilipelejä, niin siinä on sellainen asia, että sä teet kauhean pieneen näyttöön niitä pelejä. Niin jos sä teet tällaisia yksinkertaisia muotoja, missä on isoja elementtejä, niin se on paljon selkeämpi siinä mobiililaitteen ruudulla sit ymmärtää, että mitä siinä tapahtuu. Että tämä oli niin kuin lähtökohta myös tässä hahmosuunnittelussa, että tehdään simppeliä. Ja sitten yksi tärkeä juttu oli se, että koitettiin tuoda sellaisia tuttuja elementtejä, millä että ihmiset ymmärtää, että miten sitä pelataan. Et tästä on hyvänä esimerkkinä tämä, että kun me aloitettiin tämä pelin tekeminen, niin meillä ei ollut ritsaa tässä pelissä ollenkaan. Ja tämä oli hirveän vaikea selittää pelaajalle, että miten se sinkoo tämän linnun tuonne linnaan. Koska tässä ei ole mitään niin kuin, siis ennen vanhaan sä otit tuosta linnusta kiinni ja vedit sen niin kuin tänne toiseen suuntaan, sitten oli tämmöinen nuoli, ja sitten päästit irti, niin se hyppäsi se lintu tonne. Ja sitten kun me lisättiin tämä ritsa, niin yhtäkkiä olikin semmoinen tilanne, että ei me tarvita mitään tutoriaaleja eikä mitään, koska kaikki tietää, mikä ritsa on. Ja tällä lailla niin kuin, tämmöisillä tutuilla asioilla niin voidaan niin kuin, saada ihmiset ymmärtämään näitä, että miten tämä toimii. Ja tämä on niin kuin, tämmöisessä kasuaalipelidesignissa niin tärkeä pointti muutenkin, just, että jos sä pystyt jotenkin tuomaan ne asiat luontevasti sinne peliin niin, että niitä ei tarvitse opettaa, niin se on aina hyvä asia. No sitten tässä on tärkeä pointti. Tässä on muita ideoita kuin ritsa? Tuliko se ritsa sitten aika nopeasti siihen? No me koitettiin erilaisia. Meillä oli kaiken maailman keinuja ja katapultteja ja muita. Mutta sitten jotenkin tämä ritsa oli sitten se, joka sinne jäi. Et se oli näistä kaikkein yksinkertaisin. Et mä olin henkilökohtaisesti esimerkiksi sitä mieltä, että ei tähän tarvita mitään ritsaa. Niin kuin tietysti hardcore-pelaajana niin vähän näin, mutta sitten meillä oli onneksi niin kuin tuottajat siellä vähän potkimassa, että nyt, ja ihan oikeat ratkaisut kyllä. No sitten tärkeä pointti tässä pelissä on se, että tämä on taitopeli, ja tämä on tosi helppo aloittaa ja oppia. Et just sen takia, että kun tämä on tosi yksinkertainen ja kaikki tietää, että miten se ritsa toimii, niin sen kun vaan sit sormella pelaat sitä. Ja mä rakensin vielä ne ensimmäiset kentät sillä lailla, että niitä ei voi niin kuin mokata. Että vaikka sä silmät kiinni ammut, niin sä pääset luultavasti sen kentän läpi. Ja tästä on hyviä esimerkkejä, että mä oon niin kuin just omalla äidilläni esimerkiksi testannut tätä. Ja kun se ensimmäinen kenttä meneekin läpi, kun odotusarvo on se, että siitä ei tule yhtään mitään, koska pelaaminen niin kuin,
että se on liian vaikeaa. Niin sitten kun se ensimmäinen kenttä meneekin läpi, niin näkee naamasta, että on niin kuin ylpeänä siitä, että mähän osasin. Ja tämä on just se, miten niin kuin pitäisi tehdä tämä pelin alku, että tavallaan annetaan sellainen vaikutelma, että sä oot hyvä, vaikka itse asiassa se on rakennettu silleen, että sitä ei voi mokata. Tuossa tulee se, että mikä taas HC-pelaajana itse, niin tulee meille tutoriaali toisaalta on aika kirosanat kanssa. Että jos peli on niin vaikea, että se vaatii tutoriaali, niin siinä pelissä on jotain vikaa. Ja yleensä tutoriaalit toisaalta aika usein on kyllästyttäviä ja tyylisiä. Että nyt te olette tässä niin kuin päässyt oikaiseen molemmat, eli tutoriaalia ja sen lisäksi sit saa silti sen. Meillä on kyllä periaatteessa yksi ruutu, missä se lintu lentää sitä possua kohti. Kyllä meillä on tämmöisiä kuvallisia tutoriaaleja. Aina kun tulee uusi lintu, niin näytetään kuvalla. Mutta mä oon katsonut sitä vierestä aika usein, että ihmiset vaan kun se tulee se kuva, niin ne vaan niin kuin, että pois. Eikä yhtään katso, mitä siinä kuvassa on. Ja se on kyllä pieni ongelma, että ihmiset ei esimerkiksi ymmärrä sitä välttämättä, että sen sinisen linnun, joka tulee ekana, että sen voi jakaa 3 osaan, koska ne vaan skippaa sen kuvan. Eli nämä on aika vaikeita juttuja loppupeleissä. Ja meillä oli itse asiassa yksi suunnittelun lähtökohta oli se, että me koitaan tehdä tämä peli sille, että tässä ei yhtään mitään tekstiä. Koska siitä tulee erilaisia tämmöisiä lokalisaatio-ongelmia, sit jos me halutaan kääntää se eri kielille, että koetaan tehdä tämmöinen mahdollisimman universaali. Ja se myös vaikutti näihin tutoriaalijuttuihin, että nekin oli tämmöisiä kuvia vaan, missä tapahtuu. Että aina on hyvä näyttää kuvilla ja esimerkiksi videoilla sen sijaan, että on jotain hirveät tekstibokseja, että kukaan ei halua niitä lukea. Ja niistä seuraa sitten tällaisia ongelmia, jos niitä haluaa kääntää myöhemmin. No sitten tässä on, ainakin tämä peli antaa vaikutelman siitä, että saisit kontrollissa. Mä en tiedä, onko asia välttämättä näin aina, mutta tämä on myös sellaisia pelidesignin perusasioita, että aina pelin pitäisi tuntua siltä, että se pelaaja on niin kuin ohjaamassa, eikä silleen, että se peli tekee sun puolesta jotain. Sitten tässä on tärkeä juttu tässä pelissä on se, että aina kun sä pelaat kentän läpi, niin sä saat siitä tällaisen tähtiluokituksen, että kuinka hyvin sä pelasit. Ja se on 1–3 tähteä. Ja tässä on itse asiassa niin kuin 2 peliä samassa, eli jos sä vaan koitat läpäistä näitä tasoja, niin tämä on niin kuin kasuaalipeli. Mutta sitten jos sä haluat metsästää niitä 3 tähden niin kuin pisteitä, niin tämä on itse asiassa todella hardcore, niin kuin, todella vaikeita monet kentät siellä. Että tässä on niin kuin kaikille, molemmille yleisöille jotain kivaa. Ja itse asiassa tarkoitus oli myös opettaa ihmisiä niin kuin siirtymään tuolta kasuaalipuolelta tuonne hardcore-puolelle. Ja koska tässä nyt on tämmöinen systeemi, niin siinä on tosi paljon, se tuo syvyyttä siihen peliin ja siellä on paljon sit jälleenpeluarvoa sillä pelillä. Eli tästä saa tosi paljon peliaikaa. Tästä on niin kuin ihmiset saattaa pelata tätä peliä esimerkiksi 50 tuntia ihan hyvin. Ja koko ajan tuodaan lisää sisältöä, että pelimäärä vaan kasvaa. No sitten tämä pelilogiikka, niin tämä on yllättävän tärkeää. Eli pelissä pitäisi olla tavoitteita ja palkintoja. Ja se pelaaminen on sellainen sykli, missä sä koitat saada pelaajan, niin kuin, että se etenee kohti jotain, ja sitten kun se onnistuu siinä, niin sitä palkitaan siitä. Ja siinä on onnistuttu tämmöisessä välittömässä palkitsemisessa tosi hyvin tässä pelissä. Eli siellä koko ajan tapahtuu jotain ja asiat menee rikki ja se on niin kuin kivaa. Se, että ne palat poksahtelee siellä, niin se on se palkinto. Että se on niin kuin, tuntuu hyvältä. Että, mulla oli tästä esimerkiksi semmoinen, me vaihdettiin näissä uudemmissa peleissä uuteen moottoriin ja mulla oli semmoinen versio, missä ei ollut ollenkaan palojen hajoamista, että ne menee niin kuin halkeilee, eikä ollut partikkeleita, että niistä ei roisku mitään. Ja tämä peli tuntui todella tylsältä, siis että täällä oli niin kuin mistään kotoisin. Toi on itse asiassa ongelma että oli DevOps-aikana että tämä on hauska pelata ja katsoa, koska sitten kun tämä yksi päivä kesken sen DevOpsen, se vaan jotenkin naksahti, että nyt meillä on jotain tässä ja se oli niin koukuttava se peli, että kun sä testasit jotain featurea, niin sä jäit pelaa sitä peliä niin kuin vartiksi ja siinä on 4 ihmistä takana katsomassa, kun sä pelaat. Eli se niin kuin sitoo sen koko tiimin siihen jotenkin ihan vahingossa kattoo vaan sitä peliä. Ja silloin me itse asiassa tiedettiin, että nyt meillä on jotain erikoista tässä käsissä. Ja todellakin, kun sä pelaat, niin se tuntuu palkitsevat sen takia, että siinä koko ajan on jonkinlaisia ketjureaktioita ja asiat räjähtelee ja on kaikenlaista kilkettä ruudulla.
No sitten tämä pelirytmi on tärkeä, eli mobiilipelissä on olennaista se, että sä voit nopeasti käynnistää sen ja pääset nopeasti sinne peliin. Eli näitähän pelejä pelataan jossain bussipysäkillä, kun sä odotat bussia. Eli se pitää olla nopea käynnistää ja sitten tässä meidän pelissä on tällainen vuoropohjainen pelirytmi, mitä on paljon varsinkin naispuoliset pelaajat kehunut. Että kun tämä ei ole niin stressaava tämä peli, koska sun ei tarvitse keskittyä kuin vaan sen pienen hetken ajan, kun sä tähtäät ja päästät irti. Ja muuten sä saat niin kuin olla vapaasti ja tarkkailla sitä peliä. Se on ollut tämmöinen hyvä juttu tässä. Ja sitten koska yksi sessio kestää tosi vähän aikaa, niin se tekee tästä hirveän hyvää tämmöistä taukoviihdettä. Että jos sulla on 3 minuuttia ennen bussin tuloa, niin sä tiedät, että se käynnistyy nopeasti ja sä pystyt nopeasti pelaamaan sitä pari rundia ennen kuin se bussi tulee. Ja sitten koska se peliaika on niin lyhyt, niin tästä seuraa sellainen ilmiö, että sulla on sellainen fiilis, että kyllä mä voi yhden vielä pelata. Ja itse asiassa meillä on siellä pelissä semmoinen, kun sä pääset kentän läpi, niin siellä on semmoinen seuraava kenttä, että sä pääset suoraan seuraavaan kenttään napista. Niin se luo sellaisen jatkumon, että kun sä pelaat sitä, niin sä ajattelet, että no voimme seuraavaa kenttää vähän koittaa vielä. Sitten sä pelaat sitä 3 tuntia sitä peliä. Mä oon itsekin pelannut kyllä pikkutunneille monta kertaa. No sitten tämä tasosuunnittelu, niin tämä on ollut tosi tärkeä juttu tässä. Ja mä oon itse tehnyt suurimman osan näistä tasoista, että nyt me ollaan palkattu pari tasosuunnittelijaa tonne, joita mä oon nyt yrittänyt kouluttaa. Mutta tämä on ollut tosi ratkaiseva tekijä tässä pelin laadussa. Ja me ollaan tosi paljon panostettu tähän hyvään kenttäsuunnitteluun. Ja tässä nyt on jotain näitä esimerkkejä näistä kentistä. Eli kun me aloitettiin tekemään tätä peliä, niin mulle ei sille ollut kauheasti käsitystä, että mitä nämä kentät voisi olla. Ja tuli tämmöisiä hyvin perinteisiä linnoja, niin kuin tuolla ylhäällä näkyy. Ja sitten siirryttiin pikkuhiljaa, niin tuli sitten näitä ideoita ja pääsi sisään siihen tekemiseen. Ja sitten tuli tällaisia erilaisia niin kuin pajatso-tyyppisiä kenttiä. Ja tässä on esimerkiksi Tetris-kenttä tässä oikealla alhaalla. Sitten mä oon paljon tehnyt näitä kenttiä sillä lailla, että mä oon aina koittanut miettiä jotain erilaisia tilanteita tai teemoja, jonka ympärille mä rakennan näitä kenttiä. Koska se on hirveän vaikea keksiä. Sitten kun sä oot tehnyt monta sataa kenttää, että koittaa keksiä, että miten sä teet jonkun uudenlaisen, niin kuin missä on jotain uutta. Niin tässä on nyt hyviä esimerkkejä. Tuossa on vasemmassa yläkulmassa on tuolla esimerkiksi tämmöinen tilanne, missä tämä possu yrittää salakuljettaa dynamiittia ja possuja, mansikoita, ja siellä on tämä rajavirkailija vastassa rajalla. No sitten tuolla on vähän tämmöistä lännen meininkiä, on hevosia ja vaunuja, ja tuossa on tietysti merirosvolaiva on sitten tuolla. Ja sitten kun näitä tekee tarpeeksi näitä kenttiä, niin sitten loppuu vähän ideat, ja sitten mennään vähän niin kuin out of the box. Niin tässä on esimerkiksi tuolla Monster Truck on tuossa vasemmalla, ja tässä on tupla hampurilaisateria ranskalaisilla ja juomalla. Joo, eli tämä on niinku olennaista, että pystyy ajattelemaan niinku jostain uudesta näkökulmasta, että pystyy luomaan sitä uutta sisältöä. Eli me ollaan koitettu panostaa hirveästi tähän kenttien laatuun, ja normaalisti tehdään semmoinen 2-3 kenttää päivässä näitä, ja koitetaan niinku polissaa sitä pelikokemusta, niitä kenttiä niin monta tuntia. Sen jälkeen kun se kenttä on valmis, niin yleensä mä käytän 2-3 tuntia siihen, että mä pelaan sitä ja koitan säätää sitä vielä, niin kuin hioa sitä mahdollisimman hyväksi. Ja sitten me ollaan koitettu, niin kuin tässä kysyttiin jo, että mä oon koittanut rakentaa ne kentät sillä lailla, että ne pystyy mahdollisimman monella tapaa pääsemään läpi, mutta sitten on joku yksi tietty ratkaisu, millä sä saat sen 3 tähteä. Eli jokainen kenttä on tavallaan oma itsenäinen tämmöinen pulmansa. Siellä on kysymys. Joo, onko yhtäkään kenttää, missä ne liikkuu ne kohteet siellä? No meillä ei ollut noita jointteja ja moottoreita, mitkä nyt on näitä juttuja Box 2D:ssä, niin tässä alkuperäisessä moottorissa ei ole niitä. Eli meillä on nyt tulossa esimerkiksi se Angry Birds Rio-peli, niin siinä on esimerkiksi tämmöinen boss fight lopussa, missä on tämmöinen lentävä iso papukaija, jota ammutaan sitten. Ja sitten meillä on Seasons, siinä on tuotu myös näitä, eli joka on toinen näistä Angry Birds-peleistä, niin siinä on tämmöisiä Cupido-sikoja, esimerkiksi Valentine's Day Updateissa, mitkä lentää taivaalla.